Joo, eli bakteerinäytteenotto haavalta. Ja ensin pestään kädet. On tuossa Poliin roskin näkyy kiinni. No. Sitten desinfioidaan kädet. Sitten mä puen tuolta essun, maskin ja pistän sitten hanskat käsiin. Ja haavaan tuossa olkapöydän päällä. Ja pois. Ja keittosuolaliuoksella puhtelen haavan ensin ja puhdistan steriileillä kuitutaitoksilla keittosuolaliuoksen kanssa ne kaikki vanhat hoitotuotteen jäännöt sieltä pois. Ja sitten sen jälkeen laitetaan uudet puhtaat hanskat sitä näytteenottoa varten. Ja tämä on tässä steriili, kyretti ja sitten mä rupsutan sieltä vähän sitä katetta ensin pois ja sitten piti taas vaihtaa sitä näytteenottoa varten uusi. Eli tämä menee tervaroskikseen. Sitten mä otan uuden kyretin ja sillä kaapasin sitten sieltä sitä näytettä. Ja kyretin renkaasta siirretään se näyte tähän näytteenottotikkuun, jonka laitan sitten suoraan tänne e-swappiputkeen ja tähän tulee sitten asiakkaan nimi, henkilötunnus, näytteenottopäivämäärä, kellonaika ja tutkimuspyyntö. Ja sitten se näytteen laatu, eli mikä tämä on ja se kohta, mistä se on otettu. Ja tätä on kyrettinäyte. Ja sitten asiakkaalle ohjaan, että tosiaan se näyte otetaan siitä, että sitten pystytään niin kuin esimerkiksi oikea antibiootti sitten määräämään